paljon toi. Hyvin loksattaa. Aika paljon toista. Ja mä vedän sen lopun maasta. No hyvä, ne oksat tuntuu tosi kevyeltä, mutta sit toi alarunko on Se on ihan hemmetin varmaan vähän edestää. Joo, se on pirun tiukka syystä puuta, niin se painaa ihan pirusta. Pitäisikö toistaa lehtipuhaltimalla sit lopussa vähän Joo. Pois? Mä vedän vielä tuon, mä otan tuon isomman sahan tohon. Oho. Vähän siinä joutui jumppaamaan. Hyvin se tuli. Ihan kuin ammattilainen olisi tehnyt. Näin on. Mistä moisia työmiehiä löytyy täällä? Nää on ihan kivoja, mutta vittu, että joutuu väliin miettimään niin pirun paljon, että ei kaada itsensä päälle eikä kenenkään muiden. Pitäisiköhän tuossa juomapullottu pelastaa. Ottaaks tää korisen? Se oli hyvä se toimiston muija, niin se sanoi, että tuossa se kortti vaan mulle tuolta autosta. Aha. Et hän uskoo, että sä kerrot sitten taas, että jos käy jotain. Juu. Mä oon kyllä aina kertonut, jos on ollut jotain pienet. Älä vielä ihan edes puhalla, kun tossa tulee vielä sotkuu. Katsotaan vähän, ne varmaan vois puhaltaa tohon, missä on noin pikkupensaat. Se on ihan hyvä kasvualusta. Oho, lämmin tuli. Ai noille vai? Niin mä luulen, että tohon vaan, jos ne puhaltaa. Niin. Tai sit tonne marjakuusten alle, se on ihan sama, toi maatuu kyllä se. Vittu mistä? Vähän joutui jumppaamaan. Jotain se herjaa taas. Jotain se taas herjas vittu. Katsotaanko se lähdet liikkeelle tota. Aha. Siellä voi olla. Nää on, joskus oli yksi tämmönen vähän huonosti kiinni, niin vittu se herjas sitä. Ei silloin päin. Ainakin eturenkaan jarru puskipuolella kitisee koko ajan. Joo. Huomas, käänti vähän se loppuun, se taas käy suoraan. Niinpä. Nyt voi sanoa niille, kun vie sen pois. Nee. Kannattaa vilkasta ennen kuin se rupee hirttää. Nee, niinpä. Vittu pitää muistaa tilaa se koura heti, kun vittu toi kasa on tossa leikkipaikalla, niin joku vielä rupee siitä niliin. Ihan tietysti. Ei voi, ei tässä ole
Pakkohan se on tohon laittaa, että pääsee tekemään niinpä. kaupoja. Vittu kävikö perinteinen? Näyttää vähän siltä. Vittu. Mä eilen vittu vaihdoin se. Mä katsoin, että nyt on perkeleen tylsä. Perkele. Jotenkin arvasin, joo. Vittu mikä vatipää. No eka kerta tänä vuonna. Et joka kausi sattuu aina. Juu, totta kai. Onneksi ei ollut tuolla korissa jossain korkealla. Näinkin voi käydä. On perjantai, laitetaan sen piikkiin. Niinpä. Sitten mä en taju mitä hommaa. Siitä taas joku eilen taas tulla juttelee mun kanssa. Se on muuten heti kun tulee semmoinen pientä häiriö siihen, kun sä oot keskittynyt tekemään jotain, Joo. tulee häiriö, niin Niinpä. joko sä unohdat jotain tai jotain menee väärin. Niinpä. Onneksi tää ei oo iso vaiva vaihtaa se. Uusi yritys. Olisiko se nyt toimi sitten ketju vai laitako taas saman päin? Hieno kasvu on ollut. Hillitön.